No niin, se on Torst 56 ja... Pitäisikö muu... Poppi pitää kuitenkin tossa. Jos minä olisin vaihan... Johonkin muuhun. Ai vittu väärä. Missä Security Gear on tullut. Joo, mä otan nuo. Niin joo, että... nyt kun tuli tää mid-chapter, on uusi Hillbilly ja on uusi Leatherface, niin... pelataan molemmilla yksi peli. Minkäslaisia nää tän... Tää on aika hyvä vissi. Continue a chainsaw sprint after breaking a pallet. Jos se on pallet, niin se juoksee sit suoraan läpi saatan. Survivors hit with the chainsaw are damaged for a single health state, eli ne ei niinku kaadu suoraan. Minkäkään ne ottais täältä? Mun 128 nois juttu, niin vois ottaa sellasen ja... sit otetaan vaikka... Otetaan vaikka... No, se pitää nuo ärtänyt ottaa. Mulla on ihan pitu täällä bonimurre ja kaikki meni jaksa ottaa, mutta... Otetaanko tää keltainen piste juttu? Vaikka hunting niin siihen saa helposti, että nuo mulla ei niin... Niin, pelataan yksi Hillbillä ja pelataan yksi Leatherfacella ja sitten... Mulla pitäis alkaa keksiä niitä eri juttuja, mitä me... Jos teillä on jotain ehdotuksia, niin antaa tuu kommentteja. Ei oo väliä, onks ne murhaa vaan onks sen selvyytyjä. Mut jos on jotain ehdotuksia, niin on tavalla tullut tänne päin. Niin koitan pyöräyttää siitä silloin videon. Mutta muuten... Oikeestaan... Niin tässä nyt keksin mitään sellaista. Tästä onkin aikaa, kun me on viimeksi pelannut vittu koko vittu pelien murhaa saatana. En tiedä kauan tästä aikaa. Aha, mihin suuntaan lähtee? Joku se onkin tänne. Mulla on kyllä aika vitun liian nopee tää saatanan... Aha. Aika vitun liian nopee tää sensi kyllä. Et onks tää taas vittu noussut, koska... Ei mulla ennen näin... Nopee tää ollut. Mulla tuli vissiin kaveritporilta vastaan, koska... tähän tuli kolme Gatlingia töitä. Ne veikka, jos ei ole kaveriporukka, niin... Joku se on vähän päästä. Joo, on tää sensi ihan vitu liian nopee. Me en oo tottunut näin nopeen sen sillä pelaamaan. Oi jumalauta! Et osaa taskulamppuun näköjään käyttää. Ei se juokse oveen päin. Onks täällä D-target? Ei. Mä ajattelin täällä D-target. Vittu mun poppi meni jo. Poppi meni jo. Onks täällä basement? No ei vitu saa osaa. Mistä täällä ois koukku? Tossa. Täällä on näköjään boil over. Niin, okei. Okay.
Ne on täällä. Täällä on myös okay. Ei! Hidas hyppy. Oliko joku tässä pusta? No miten tää ei liittyy? Ne kadotti se eissi jo vittu. Ai se kävi nostaa tälle ne, okei. Täällähän se on ylhäällä. Oi vittu, että oli lähellä. Noin. En ole sahaa vielä käyttänyt kertaa, koska no on meidän yhden kerran käyttänyt. Ne ei koskenut tuohon geneen. Jaha, tänne taas juos joku. Koska tosta lähti lintu pois. Tässä on tuo. Hidas hyppäsi. Täällä on basementti. Ottaa tästä, niin se yksi ei pääse blindaamaan. Tää on viimeinen koukussa. Me vois käydä tosta vieret potkitte geneen. Katsotaan vaan, ettei tuolla ketään piilossa. Noin. Jaa, täällä on yksi. Noin. No pitäis oikeastaan alkaa vittu sahaa käyttää, koska... Ai mitä on tääkin noin boilover. Joo, joku menee basementtiin. Loukkaantuneen. Nyt meillä on muuten paikka. Se on. Onko se jossain kaapissa? Se nyt meni tänne basementtiin. Mennäänkö se meni? Täällähän se on. Laudette kaapissa. Noin. Eissi, missä se on? Niin se eissi hävis. Vittu se on täällä vittu ryhmä. Mitä helvetti? Ne kuuli jonkun tuolla ylhää. Mä onks alhaalla? Ne kuuli jonkun tuolla mitään. Oliko se kaapis? Ei, okei. Okay. Mulla on muuten tää Spirit Fury aktiivinen vissi. No, kaksi pallettia tuhon. Vähän täällä oli. No. Ai, se diskonnettas, okei. Okay. Ei jumalauta, me lähdään koko ajan väärään suuntaan. Tää lähtee 30 kertaa koukkuun.
Täällä oli joku, mutta se tuli varmaan lähemmäs, koska me ei näe sitä enää. Jaa, tuolla on joku. Noin. Ei se onnekään hiilannu itse. Se on siinäköjä. Kiitos! Oho! Oho! Toinen väistö. Okei. Okay. Tuli aika bullshit-isku. Sitten terveisiä seuraavaksi. Tästä tuli vissiin ihan hyvät pisteet, kun oli kuitenkin 3-2. Joo. Dailyä siitä. Sellainen ihan mukava. Paljonkaan tästä tuli. 140 000 vissiin. Joo, 141 000. Ei huono. Voi vittu saatana, 2 kertaa samaa mappia. Tai no ei samaa mappia, mutta... Kuitenkin... Jaha, siellä on heti 2 tyyppiä korjaa. Me otin tällaisen buildin sitten tähän, että... Ei kyllä tiiä ole tullut, ne onnistuu tästä. Ei vittu, me osuin saatana. Kiitos. Jaha. Se meinas niinku... Ei se ehdi enää blindaa. Se meinas niinku... Tolleen tehän. Hiilata Cloudet. Arkito. Pistää tää roikku tähän ja tätä tuokkaudesta. Mitä se... Tehän näin. Okei. Okay. Jaha. Vittu! Ei saatana! Toinen on tässä jossain lähellä. Tuolla. Okei, tuolla on ylhäällä yksi. Jos alas. Vitun ne ei. Tehardi. No. Sitten lähdetään takas. Ei sen ei aina ehdi. Voitais tää Cloud heittää tähän koukkuun. Oliks täällä just joku kyttään? Tuo käytiin taas niistä. Joo, me kuulisin ne ja täältä. Ei sille enää vissi Deadhardi oo.
Noi. Siellä on joku, mutta ei se haittaa. Saadaan tää neija tänne koukkuu. En tiedä menisikö se nostaa ton Claudet tuolta. Jaha. Nyt tääkin Claudet vissiin pelaa. Nyt täällä on taas se D-hardi. Joo. Miten se pääs mun ohi? Mitä vittu? Ja sit se vielä tiiväkkäli. Jaa, vittu nee ja vittu sä oot heidän. Se vissiin koitti, kato, niin me ottaa se kaapista, että se pääsee käyttää se DS. Sori vaan. Täällähän tää yks on. Onks tää se vittu mikä afkaa saatana? Oh. Se kuolee nytte, koska tuolta ei hikaa kaksi pelata. Ja ne hiilas toisia tuolla. Moi voi. Olisikohan ne korjaamassa tästä? Ei. Täällä on. Mekä ekan potki tätä, koska... Tuolla kuitenkin se vitu DS. No, tässä on 40 jäljellä. Voimme nostaa. Aha. Se vissi kusii sen. Se vissi kusii sen keessä tai sitten. Jaha. Sieltä käynnisti viimeinen gene. Tai viimeinen kun seuraava. Mikä nyt täältä kulmat muuta? Ja löysi hatch. Aika lähellä toisiaan nää portit.
Aika vittumainen cloudit on. Ai sinne vittu avain! Oho! Vittu, ottiks joku oikeesta vaan mukaan? Me en nähnyt kenelläkään avain. Oli ja sillä vittu avain mukaan. Joo joo. Sellainen sitten. No. 900 tonnia kahdella pelillä. Dealit mukaan laskettu, eli 300 tonnia tuli noin kahdella pelillä. Joo, pitää miettiä nyt seuraava video sitten, mutta tässä oli tää video. Ensi kerralla sitten varmaan jotain selvyytiä liittyvää, koska nyt tuli murhaa video. Katsotaan mitä me keksin, mutta juu, siinä oli kaikki tällä kertaa, ei muuta kuin ensi kertaa, se olisi moro.